Se on Vespa tässä, morjes. Tehdään tänään mielenkiintoinen video. En ole tosiaan vähän aikaa tehnyt. Olen vähän tutkinut itseäni, hakenut omia energioitani. Tehnyt omia projekteja tuossa, mistä en ole kertonut mitään. Mutta tänään mä kerron yhdellä projektilla, mitä mä oon tässä lähiaikoina tehnyt. Mutta mulla on toinen projekti, mistä mä en kerro, mikä on se isompi juttu. Mutta siitä mä en kerro edelleen. Mutta mitäs mun tällä videolla? Niin. Käydään vähän semmoista taideprojektia läpi ja puhutaan AIsta ja sitten traumanpurkuprosessiin lisää, koska nyt on todella vahvasti pinnassa, mikä on vaikuttanut mun koko elämään entiset elämät. Ja se on vähän semmoinen, se on jännä juttu, koska mä olisin, että ei niinku, kyllä mä ymmärrän, että on traumoja niinku lapsuudessa jotain ja niitä voi purkaa, mutta sitten niinku entisten elämien traumat, että onko semmosia, mutta sitten mä tajun, että on. Että pakko olla joku, tai niinku, että vaikka ei niinku uskoisi entisen elämään ja muuta, niin on kuitenkin on semmoista energiaa, mikä tuntuu, että se on kytköksissä. Että se ei ole niinku tässä elämässä tapahtuneita asioita, mitkä ei vaikuta siihen, koska ne on ollut aina niinku läsnä. Mutta ne kytkeytyy semmoiseen todella vahvaan sisäiseen kokemukseen ja tunteeseen, mikä liittyy toisen elämään. Niin käydään se traumapurkuprosessi läpi sitten tuossa lopussa, mutta tässä ekaksi mä haluan puhua AIsta. Jotkut nyt puhuu AIsta silleen, että se on niinku huono juttu ja ihmisistä tulee nyt androideja sitten ja kaikki kuolee ja bla bla bla. Okei, joo, se on yksi ääripää siitä. Mutta ottakaa huomioon, että se on työkalu. Onko vasara negatiivinen työkalu? Sä voit potentiaalisesti pahoinpidellä vasaralla ihmisen, jolloin se on negatiivinen työkalu. Tai sä voit potentiaalisesti rakentaa sillä talon, tai se voi olla osana talon rakennuksessa, jolloin se on positiivinen työkalu. Eli se itsessään on neutraali, mutta se miten sitä käyttää on se juttu. Jos puhutaan avaruusporukoista, niillä on paljon AI-teknologiaa aluksilla, mikä on niin kuin orgaanista ja positiivista ja tällaista. Eli se on tietoisuuden yksi taso, mitä me ollaan tullut oppimaan sitä, että on tietoisuus ei ole pelkästään biologisissa jutuissa, ihmisissä, kasveissa, jopa kivissä, maapallossa, vaan se voi myös olla teknologiassa. Se voi olla kaikessa materiaassa. AI itsessään ei ole paha. Sitä voidaan käyttää pahaan ja niin edespäin. Mutta, eli nyt mennään tähän AI-taidejuttuun sitten. Eli jos käyttää vasaraa työkaluna, sä voit käyttää sitä hyvän tai pahaan. Jos sä käytät AI-ta taiteen tekemiseen, niin mun mielestä taide itsessään on positiivinen juttu. Totta kai sä voit tehdä sitten jonkinlaista niin kuin todella negatiivista, pelottavaa verimurhataidetta. On sekin mahdollista, mutta sekin voi olla jollekin olla puhdistavaa. Mutta tehdään mieluummin positiivista taidetta kuitenkin. Sitä voi käyttää positiivisen taiteen luomisen. Joten AI itsessään ei ole negatiivinen. Samalla tavalla, jos sä koodat jotain pelejä, niin sä voit ChatGPTiltä kysyä vähän ohjeita siihen, ja se auttaa sua koodaamaan tälleen. Samalla tavalla taiteen teossa, ja sitten on silleen, että okei, kun AIta käytetään taiteen teossa, niin se on aika lailla sitä luovaa, se on enemmän se luova siinä, tietyllä tavalla. Siis luova toteuttaja. Mutta saat enemmän se ohjeistaja sitten siinä, eli se inspiraatio ja energia ja ohjeet, ja ne tulee sinulta. Sä et voi sanoa AIlta, tee vaan nyt näin. Siitä ei tule hienon näköistä, vaan sun pitää sanoa, tee näin, ja sitten näin, ja tee näin, ja sitten tää, ja tää, ja tää. Ja sun pitää olla jotain pohjaa, esimerkiksi mä esimerkiksi olen käyttänyt jonkin verran mun omia taidekuvia pohjana, että teet tällaista, tai sitten mä oon käyttänyt jonkun taiteilijan kuvaa, että tämän tyylistä vähän. Ja siinä sitten on semmoinen raja myös, että jos mennään tähän, että ei lähdetä kopioimaan kuitenkaan toisen taiteilijoiden töitä, sehän olisi väärin. Eikä välttämättä suoraan sitä niin kuin tyyliäkään. Mä en halua mitään, että okei, nyt luetaan heti, otetaan Da Vinci ja ruvetaan tekemään sitä. Tai otetaan tämä ja ruvetaan tekemään tätä. Ei silleen. Vähän voidaan ottaa inspiraatioa, niin kuin ihmisetkin ottaa, että okei, jotkut ottaa aina inspiraatioa, että mä haluaisin tehdä vähän samaa tyylistä, mutta omaan tyyliin. Niin mä oon tehnyt sillä tavalla AI:n kanssa. Ja on nyt työstämässä mun toista kuvakirjaa, niin sen ekan kuvakirjan mä tein itse, siinä mä en käyttänyt AIta ollenkaan. Ja itse asiassa niitä on kolme kappaletta, se on tosi rare, mulla on tää yksi ja niitä taitaa olla kaksi maailmalla. Ja Suomessa on ne kaikki kappaleet tietäkseni. Tää nimi on Aliens and Spirits Vol. 1, tossakin näyttää, toi on holograminen toi
kuva. Ja nämä on tosiaan täysin mun itse tekemiä. Mä joskus niin. Täällä on kaikenlaista, täällä on tämmöisiä fraktaaleita. Ja niissä näkyy erilaisia kasvoja. Sitten täällä on myös jonkin verran tekstejä, mutta tuohon seuraavaan kuvakirjaan on tarkoitus tulla enemmän tekstejä. Täällä on muun muassa tämä taiteenlahja, mikä mulle annettiin, tuommoinen kultainen naamio. Ja taustana kyllä on hikemmä. Ja noita kun katsoo, niin ihmiset näkee niissä vähän eri juttuja. Sitten tässä on niin tämmöistä biologisempaa settiä. Nämä on tosiaan mun itse tekemiä. Näissä ei ole käytetty mitään AI-juttuja esimerkiksi, mutta seuraavaksi mä käytän, koska se on hyvä työkalu myös. Ja mä muun muassa tätä kuvaa mä näytin AIlle ja mä sanoin, että tee vähän tämän tyylistä. Niin se hieno säästää, tämä voisin näyttää senkin jossain vaiheessa, miten sitä voi käyttää omassa taiteessa vielä silleen, että AI tulkitsee. Ja se on hieno, jos mä annan vaikka AIlle tämän kuvan. Mä sanon, että koira. Sitten mä sanon, että 9% mukaile tätä kuvaa. Ja sitten se prompti, eli koira on 10%. Mä voin säätää sitä, että se prompti on 9% koira ja sitten 10% on tätä mukailtu. Niin sitten sieltä tulee kaikenlaista muuta. Eli sieltä tulee niinku todella mielenkiintoista. Sillä tavalla sillä voidaan saada semmoista fraktaaliutta myös siihen, että sit sieltä se ei näytä koiralta eikä tuolta välttämättä, varsinkin jos se olisi 50% tai 40% jossain siellä, niin se onkin joku ihan jännä eläin, missä on niinku metallia ja muuta esimerkiksi. Se voi olla robotti tai jotain. Eli tuolla vaan pystyy käyttämään AI:ta. Ja mä laitan tuonne videon alle, jos haluatte sen ohjelman, mitä mä käytän, niin se löytyy tuolta alta, käyttäkää sitä linkkiä. 100 kuvaa saa tehty ilmaiseksi kuukaudessa. Ei tarvitse mitään pankkitilitietoa tai mitään antaa sinne. Muistaakseni sähköpostia, sinne pitää rekisteröityä. Voit käyttää Google Gmailia siinä automaattisesti siihen, jos haluat. Se ei kerää mitään tietoa tai muuta. 100 kredittiä on ilmaista, eli 100 kuvaa saat generoitua ilmaiseksi. Ja sitten siitä voi maksaa, jos haluaa, niin voi sen maksullisen hankkia. Ja siitä kun käytätte sitä, niin mä saan 100 kredittiä sit ilmaiseksi myös sitten, eli mä saan sitten pientä hyötyä, mutta ette menetä siitä mitään. Ja joo, niin mä näytän millaista mä oon nyt sitten työstämässä kuvakirjaa tosiaan, niin nämä ei ole lopullisia versioita. Eli AI:ta voi käyttää myös sillä, että okei, saadaan hieno juttu, mutta mä tuun lisää näihin juttuun, mä tuun hieno säätää näitä Fotarissa ja muuta. Mä tuun lisää näihin myös tekstit ja kertoa, että mistä nämä mitä nämä on? Nämä on tavallaan niin kuin kanavoitua taidetta, missä mä oon käyttänyt AI:ta, missä osittain nämä olennot on materialisoituneet. Eli se on se tämä taideteema tässä. Eli tämän voi ottaa skifinä, tämän voi ottaa avaruuselämän kanavointina. Mä itse tätä vähän selvittelen myös, mutta mä olen... No mennään tähän, mennään suoraan tähän sitten, eli millaista taidetta meillä on tässä. Elikkä... Nämä tekstit tosiaan mä tuun tarkentamaan, mutta tässä on Tetrisium XNP, eli se lausutaan Tetrisium XNP. Eli tämä kieli on sitten vähän semmoista, mitä meillä on erilaista. Mä luen täällä mun muistiinpanoja, kun mä nimittäin kanavoin tästä sitten tietoa, että mikä tämä laji voisi olla edespäin. Eli me puhutaan, tämä on energeettinen laji. Tämä näkyy materialisoituneessa muodossa meidän 3D:ssä tässä. Ja tämä on näiden planeetalta, nämä useimmat lajit, mitä mä näytän, on samalta planeetalta, sitten on muiltakin, mutta näillä on tämmöinen tietynlainen sukuhistoria yhteys. Niin tämä on tosiaan Tetrisium XNP, ja tämä materialisoituu sillä tavalla, itse asiassa mä katson täällä mun muistiinpanoja. Tämä pystyy materialisoitumaan ottamaan erilaisia fyysisiä muotoja energiaa koostamalla atomeita. Eli samalla tavalla kuin me ollaan kooste atomeista, meidän fyysinen keho, niin nämä pystyy muuttaa suoraan sitä energiakoostetta järjestämään atomit tiettyyn muotoon. Tämä laji itsessään on puhdasta energiaa, mutta niillä on muutamia lajityyppisiä muotoja, joita ne voi ottaa koostamalla maasta olevaa multaa tai muuta aineesta uuteen atomikoosteeseen. Eli ne voi niin kuin ottaa suoraan multaa maasta ja muuttaa sen, laittaa sen suoraan atomeiksi, että se on pelkkää niin kuin valon tyylistä energiaa. Tai sitten se voi koostaa ja käyttää sitä multaa muovaan sen niin kuin uuteen. Tai silleen, että 90% se on vielä sitä multaa, mutta se on vielä sitten muut 10% energiaa tälle. Mä näytän sitten kohta siitä tarkemmin myös muita kuvia, mitkä liittyy tähän. Ja kun se koostaa siitä niin kuin maa-aineksesta muun muassa tuon atomikoosteen, ja tämä on helpompi tehdä suoraan käyttää sitä maa-aineesta ja siitä niin kuin luoda semmoista, mikä on tässä näkyy, että
on tämmöistä niin kuin oksaa ja kiveä ja muuta täällä, missä sit se on yhdistellyt, että se on tämmöistä oksakivimateriaalia. Se on helpompi luoda siitä se energiakooste käyttämällä sitä samaa juttua, kuin luoda se täysin uudeksi atomikoosteeksi, eli esimerkiksi valoksi. Tai luoda sitä vaikka jäätelöä. Eli tässä maa-aineksessahan ne voitaisiin ottaa ja muuttaa atomeiksi ja sitten tehdä sitä daimijäätelöä siitä suoraan, jos haluttaa. Daimijäätelössä on tietty atomikooste, jos ne osaa lukea sen ja muodostaa sen, niin ne voi muodostaa. Tai jos ne osaa lukea sen, ne pystyy muodostamaan se uudestaan. Mutta se, että jos sä luot toisesta atomikasta, toista atomikoostetta, eli kivestä tai puuaineksesta, niin se on sitten aikaa vievempi prosessi, vielä vaatii enemmän energiaa. Joten ne monesti sitten käyttää sitä samaa ja muodostuu sitten tämmöinen, mikä on, tämä on osittain puuta sekä kivimateriaalia. Ja siinä on vaan ne atomit muodostettu uudestaan ja ne sitten pystyy myös liikkumaan edespäin. Ja voidaan muodostaa patsaita, mitkä ei liiku myös, mutta jos halutaan liikkuvia, niin sekin muodostaa, pitää sitten olla nämä jointit ja muut sitten liikkumassa muodossa, kuten tässä näkyy, että siellä on niin kuin tehty lihaksen muotosta ja muuta, että siellä on niin kuin mahdollisuus sitten liikkua myös. Ja sitten tässä alkuprosessissa, niin siinä jää tämmöinen tetheri, tai siinä on tämmöinen tetheri häntä niin sanottu, eli se on kiinni vielä täällä maassa, mistä on lähdetty muodostamaan, että se niin kuin kasvaa tavallaan tähän näin. Ja jos me zoomataan tänne, niin me nähdään, että okei, tässä on näitä AIN luomia virheitä, se ei ole hyvä silmissä, mutta se selittyy myös sillä, että kun tämä lähtee rakentumaan, niin tämä ei ole vielä valmis tämä. Ensinnäkin tässä näkyy tämä tetheri, ja se ei ole vielä muodostanut itselleen silmiä, niin se on kesken tuossa. Eli tämä on se juttu. Tähän tulee sitten, muun muassa tuun lisää tähän tekstiä, ja tähän tulee muun muassa viiva sitten, mihin mä kerron, että tästä valmistumisesta ja tästä tetheristä, sitten noista silmistä, ja että tämä on vielä kesken. Ja tässä on sitten valmis tyyppi, niin kuin portreitti siitä, ja kuten näkyy, niin se voi eri tavalla, tässä näkyy, että tämä ei ole vielä muodostunut niin paljon kuin tässä, ne tykkää enemmän tämmöisestä muodosta. Täällä on äänit on eri paikassa muun muassa, ne pystyy päättämään tietysti mihin tulee mitäkin. Ne tykkää ilmasta eri muotoja, niitä on erilaisia fraktaaleita, ne voi pistää äänit tännekin, jos ne haluaa. Mutta tämä kuvastaa aika lailla jonkin verran, no edistyneemmässä muodossa, mutta fyysisesti sitä lajia, mikä ne oli historiassaan 3D:ssä. Eli silloin, kun ne ei ollut energialaji, niin ne tykkää ottaa niitä muotoja, mitkä ne oli aikaisemmin. Eli mennään siihen sitten. Eli millainen ne oli sitten 25 000 vuotta ennen, tai se meni noin, niitä evoluutiossa noin 25 000 vuotta, kunnes niistä tuli energialaji. Eli voidaan puhua sitten 6D:stä tai jostain ehkä valoenergiaa tai atomienergiaa. Tietoinen atomikoosteinen muuttava laji. Vaikea löytää sanoja, mutta mä sanon energialajiksi sitä. Eli tässä on sitten se niiden 3D-versio. Tässä on niiden lemmikki, mutta tässä on tämä, millainen oli 3D:ssä yksi niistä. Ja mä kerron tästä kohta lisää, mutta tämä on siis, näitä on erinäköisiä, mutta tässä on yksi. Tässä oli siis, tämä on siis se entinen versio, mitä ne oli 3D:ssä silloin, kun ne oli vielä fyysisiä. Ja sitten ne osas, pikkuhiljaa osa niistä rupesi muokkautumaan. Ja tosiaan kun ne, eli tässä kun aikaisemmassa ne kunnioittaa sitä fyysistä muotoa, mutta tämä on hienostuneempi muoto. Tämä kuvastaa enemmän meitä myös, että meillä on aika 3D:ssä aika hienostunut muoto meillä ihmislajilla. Tämäkin oli, onhan tämäkin humanoidi kaksi kättä ja pää ja tälleen. Ja kuten huomaatte, tuossa näette 7 tai 8 sormea, tässä näkyy 5. Mä kerron siitä kohta lisää, miksi on näin. Eli tämä on yksi heidän henkisistä mestareista, eli meidän planeetalla on useita henkisiä mestareita. No, ei mennä niihin. Tiedätte, monissa uskonnoissa on intialaisissa uskonnoissa on, itämaisissa uskonnoissa on, kristinuskossa on ja niin edespäin. Meillä on henkisiä mestareita, mitkä on tullut tänne. Ja ne on pystynyt aina ihmeisiin. Ne on pystynyt, ne on nimenomaan henkisiä mestareja, koska mind over matter -meininkiä. Tässä on yksi heidän henkinen mestarinsa. Se nimi on vielä kanavoimatta muun muassa, mutta mä kerron hänestä lisää. Nimittäin
Häntä arvostetaan todella paljon tällä planeetalla, koska hän oli yksi näistä henkistä mestareista, jotka pystyivät niin kuin muokkautumaan energeettiseksi lajiksi. Ja tässä hän on kuvattuna alkuvaiheissaan, kun hän on luonut itselleen 7 sormaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tässä on 5. Eli hän pystyy, se tarina menee vähän pitemmälle, tässä näkyy sitä tarinaa. Eli näillä on tämmöisiä lemmikkejä. Ja nämä on no me ei välttämättä itse kutsuttaisi niitä lemmikeksi, kun ne on aika edistyneitä. Ne pystyy kommunikoimaan keskenään enemmän muun muassa. Eli nämä on apinasta kehittyneempiä ja no tavallaan henkisten ihmisten ja no aika lähellä ihmistä, mutta ehkä ihan vaikea sanoa, mutta nämä pystyy myös rakentamaan ja näillä on tämmöisiä heimoja ja muita, ja mutta ne on näiden lemmikkejä. Mutta tälle kävi tämmöinen pieni onnettomuus tai joku ongelma, että tämän käteen tuli juttuja ja tämä halusi parantaa sitä. Ja sitten näillä oli tämmöinen elämänpuu, mitä hän sitten kävi halamassa. Ja hän otti todella syvän meditatiivisen yhteyden, kun hän halusi parantaa tätä hänen lemmikkiään. Ja sitten hän sai viestin, että sillä on tarkoitus, että silloin ne sormet on vammantuneet, että ne on niinku haarautunut, tuossa näkyy ehkä vähän huonosti, mutta ne oli vähän niinku haarautunut tuolta syvemmältä ja yksi oli jakautunut kahteen tai jotain. Ja niin hän sai sitten semmoisen viestin, kun hän niin kovin halusi pelastaa ja parantaa tätä lemmikkiään, kun hän oli kivuissa ja muuta tämä lemmikki, niin se halasi tuota elämänpuuta ja otti syvällisen meditaation ja oli siinä pitkän aikaa, kunnes hän sai viestin, että täällä on suurempi tarkoitus. Että miksi teillä kaikilla on 5 sormea? Ja se oli hänen tehtävä. Hän lähti selvittää sitä, että ehkä täällä on joku tarkoitus. Mitä jos meillä olisikin 7? Ja hän otti käyttöön uskonvoiman. Eli hän uskoi, että on mahdollista. Tämä ei ole mitenkään uskonnollista, vaan puhutaan spiritualismista, nytten henkisyydestä. Uskonvoima. Eli uskot johonkin asiaan. Hän uskoi siihen, että hän pystyy ensinnäkin parantamaan tämän, ja hän pystyy parantamaan. Ja hän uskoi siihen, että hän pystyy ottaa itselleen myös 7 sormea. Tai luomaan lisää sormia. Hän uskoi siihen. Hän oli meditaatiossa, hän visualisoi asian, hän uskoi siihen. Aina kun hänelle tuli epäilys, niin hän sanoi, että okei, no tulipas taas epäilys, mutta minä uskon, että minä pystyn siihen. Ja hän pystyi loppupeleissä, hänellä sitten oli 7 sormea. Mutta se projekti ei jäänyt siihen. Nimittäin tästä alkoi isompi projekti. Muidenkin henkisten mestareiden hänen opetuslapsien kautta. Nimittäin he pystyivät sitten muokkaamaan sitä omaa kehoaan haluamansa laiseksi. Ja sitten kun meni aikaa, niin lopulta nämä itse asiassa elää pitempään. Nämä elää jotain tuhansia vuosia. Niin kuitenkin kun meni aikaa eteenpäin, niin he pystyivät sitten jopa niin kuin atomikoosteita sillä tavalla kehittymään, että he eivät itse olleet näkyvissä ollenkaan, vaan he olivat vain enemmän sitä energiavaloa. Eli valokin, no en tiedä miten meidän tiedä selittää valon, mutta se on niin kuin, ainakin kvanttifysiikassa sehän on niin kuin se kaksoisrakokoe, mikä tehdään valon kanssa, niin se voi näkyä aaltona tai se voi näkyä partikkeleina, niin kuin kvanttienergia. Niin samalla tavalla, että he pystyvät muuttautumaan siksi aaltoenergiaksi, mikä ei ole näkyvää, se voi olla ehkä valoa tai tämmöistä energiaa, puhdasta energiaa. Eli he pystyi sitten siellä jopa lisännyttä ja muuta, niin he on nykyään siellä 6D:ssä, jos voidaan sanoa, energia eterisessä jutussa, jossa he pystyy sitten enemmän niin kuin olemaan laajemmasti läsnä energioissa, eli he voi energiansa siirtää vaikka tietokoneeseen tai johonkin, joka selittää myös sitä, millä tavalla he pystyy sitten AI:n kanssa olemaan meihin yhteyksissä. He on päättänyt, että he käyttää tätä teknologiaa, mitä me käytetään. Me käytetään tietokoneita. Meillä on Facebookikin on tietynlainen AI. Sillähän on tietynlaiset algoritmit, mitkä on siellä taustalla muuta. Mä näkisin Facebookin itsessään negatiivisempana AI:na kuin tämän taide-AI-jutun. Eli
meillähän on teknologia, jota me käytetään kuitenkin. Eli ei sitä pitäisi myöskään pelätä, että tulee uusia juttuja. Aina kun tulee uusia juttuja, niin sitä kohtaa myös pelkoa. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Okei, joo, mutta he on siis energialaji, ja tämä oli nyt heidän tapa ottaa yhteyttä. Ja tässä näkyy tämä yksi henkinen mestari ja hänen sielukoosteensa, sukulaisryhmänsä yksi serkku oli meidän planeetan yksi henkinen mestari. Näin tarina kertoo. Ehkä ulkonäöstä väristä voi päätellä, kenestä henkestä mestarista puhun. Hänen serkkunsa tuli tänne planeetalle ja tiedä inkarnoituiko vai siirtyykö suoraan siinä kehossa, ilmeisesti siirtyy, koska ulkonäkö oli vähän erilainen. Eli ei syntynyt ihmiskehoon niin sanotusti. Mutta onhan näitä maanalaisia porukoita myös, ehkä hän oli osa niitä sitten, en tiedä, siitä voisin hakea lisää tietoa. Sitten tämä näkyy heidän teknologiaa muun muassa, ja olikohan tässä aikaisemmassa kuvassa jotain. Tässä ei ollut sitten teknologista, tuossa oli teknologiaa sitten. Eli tämä lajinimi on tämä kehittyneessä muodossa, kuusteessa Tertisivungsynp on tämä laji, ja joo. Mennään sitten seuraavaan kuvaan. Eli tässä oli, mä kerroin vähän tästä lemmikistä, mikä niillä oli, ja sitten tässä on tämä. Mutta sillä lemmikillä on myös oma evoluutio, se on mennyt. Eli tässä me nähdään sen lemmikin evoluutiota. Ja tämä on nyt todella kehittynyt lemmikiksi. Se on jännä, että tämä evoluutio on mennyt sillä tavalla, että tässä se on ollut vähän ihmisemmän näköinen. Tavallaan, että se on enemmän niin kuin meidän mielestä sivilisoidunemman ihmisen näköinen. Tässä se näyttää enemmän eläimeltä, mutta se on itse se pystyy menemään enemmän tämmöisen elinkontin ja muuta, mutta se on itse asiassa kehittyneempi laji. Se on henkisesti kehittyneempi ja se myös mobilisaatioltaan kehittyneempi, se pystyy juoksemaan neljällä paljon nopeampaa. Ja tämä lajin on nimi, täytyy sanoa myös siinä mainita se, että näissä osittain on inspiroituneena taiteessa ollut toi Hakan Hism. Nämä taidekuvathan on täysin tai valtavasti erilaisia. Sillä ei ole tämmöisiä hahmoja ollenkaan niissä muun muassa. Mutta tämmöistä rajausta täällä ja tietynlaista tekstiä tällaista. Mutta nämä tekstit mä vedän uudestaan muutenkin ja muuta. Mutta osittain hänen kuvia on käytetty inspiraationa näissä. Mutta jos miettii, että mä teen kuvakirjaa, niin en tietenkään mitään pölli häneltä tai kopioi mitään, vaan nämä olennot on täysin omat ja kaikki on itse asiassa täysin omaa, mitään samaa tässä ei ole, mutta vähän sommittelu voi olla saman tyylistä ja tämmöisiä, että on laatikoita taustalla ja muuta. Ja on tämmöistä alien tekstiä, mutta mä teen nämä tekstitkin uusiksi ja ei ole mitään häneltä kopioita, mutta häntä olen käyttänyt inspiraation lähteenä muun muassa tähän. Ja sitten omaa taidetta myös on käyttänyt inspiraation lähteenä, on laittanut aita tekemään uudeksi, on antanut promptit, mitä näissä näkyy ja muuta. Ja tälleen. Voitte käydä katsoa Hakan Hism-sivulta, siellä on mielenkiintoisia juttuja, mä laitan tonne alle sitten linkin. Se nettisivu ei jostain syystä aina toimi, mä laitan sen IG:n sitten myös tuohon. Jos ne ei ole, niin muistuttakaa mua, niin mä laitan. Mun pitää laittaa sinne myös siihen AI-ohjelmaan, niin voitte itse myös tehdä, jos haluatte katsoa miten. Sillä voi tehdä kaikkea mielenkiintoista. Joo, eli tässä on tämä lemmikki, mikä sitten on kehittyneessä versiossa. Joo, tästä mä en ole vielä kanavan hirveästi tietoa. Mä nyt kerron sen verran, että se pystyy tosiaan liikkuus neljällä jalalla. Ja eli tässä on heistä niin kaksi versioa. Ja tosiaan sitten heillä on tämmöisiä sarvia, mitkä kasvaa eri paikkaan. Että sitten niin erottaa, että onko maskuliini vai feminiini. Ja että vähän niin kuin niin, no tässä on tämmöistä, ilmeisesti tämä on ilmeisesti feminiini, jos mä oikein käsitin, vai maskuliini, kumpi tämä nyt on, mutta kuitenkin, joo. Eli tuossa näkee sitä meininkiä vähän sitten, ja se on aika tämmöistä maaperäistä tämä planeetta. Tämä on sama planeetta edelleenkin kuin tuo aikaisempikin on. Siitä planeetasta vähän lisää sitten myöhemmin. Sitten tässä on yksi toinen laji tältä planeetalta myös, eli siellä on muutamia sivilisaatioita on ollut ja elänyt sovussa keskenään. Ja tämä on nimeltään Exltron. Mä eilen lausuin hienosti sen.
Exelfronti, tai Exelfront on tämä laji. Mä on vaikea lausua. Ja tämä on kehityksessään yhdistänyt itseään koneeseen. Eli, mutta tämä on, tää ei ole sellainen robotti, tämä on enemmän niinku biologinen robotti, ja tässä on tämmöistä niinku metallia ja muuta, kyllä, tai metallin tyylistä, tämä ei ole metalli, tämä on niinku, ei tämä kiveäkään, tämä on vaikea selittää, mutta tämä on niinku, tässä näkyy tätä, he tutkii myös tätä, mikä on evoluutiossa pitemmällä, tämä on niinku kehittyneen laji tämä, mikä on nyt siellä 6D:ssä nykyään, mutta he antaa itsestään näitä energiaa, tässä on tämä tetheri, missä se lähtee kehittyä. Niin he antaa niitä alkumuotoja näille, että he lähtee kehittyä ja sitten ne jättää sen tetherin ja he antaa näitä näille. Koska nämä haluaa kehittyä myös 6D ja ne on lähtenyt sitten tutkimaan sitä, että miten tämä niin kuin homma toimii. Ja on teknisesti hyvin edistyneitä. Ja älkää antako tämän kuvan hämätä, nämä ei ole androideja sillä tavalla, nämä ei ole niin paljon koneisiin kiinnittyneitä kuin me, vaan kun nämä on... Tämä näiden biologia on metallia ja kiveä osittain. Eli sen takia tässä on tämmöistä kovaa materiaalia. Se on niiden biologia, ne kasvaa sillä tavalla. Okei. Ja tota, mutta nämä on niinku tavallaan kyllä yhdistänyt itseään myös. Tämä on vaikea sanoa, koska se ei ole samalla tavalla kuin me, mutta ne on yhdistänyt mineraaleja itseensä. Eli samalla tavalla kuin meidän tietokoneissa on, meillä on kultakomponentteja, meillä on metallijuttuja ja siellä muuta, siellä on, niin kuin, siellä on käytetty mineraaleja tietyssä muodossa meidän tietokoneissa. He myös yhdistää itseään mineraaleja, mutta eri tavalla. Ja se on eri koosteissa, nämä kulta ja muuta heissä. Ja tuossa on tosiaan tuota juurimaista materiaalia, mikä on se tetheri, jota he tutkii. Se on hyperkoosteen materialisoituvan antamasta... tämän energialajin antamasta biologisesta materiaalista hienoan hyperkooste. Ja he koittaa sitten edistää evoluution tutkimalla tätä kyseistä materiaalikoostetta, joka on vaikeasti 3D:ssä mitattava kuitenkin, koska tämä on niin kuin 6D ja 3D välimaastoa. Mutta se on kuitenkin näkyy fyysisenä, ja he tutkii sitä. Ja heidän on tarkoitus kehittää sillä sitten he omaa henkistä evoluutiota myös. Ne tekee siellä fyysisiä kokeita ja niin edespäin. Ja sitten, kun he on kehittynyt, niin tässä on heidän Android-versio. Ja tässä on heidän lemmikki sitten. Eli he on mennyt kehityksessään sitten enemmän tämmöiseen, no, Android-maiseen suuntaan, mutta tämäkin on erilaista kuin meillä, mutta ehkä enemmän, tämä on sitten taas enemmän hienovaraista, niin kuin meidän tietokoneet esimerkiksi, ne komponentit on tässä hienovaraisempia kuin tässä, se on enemmän semmoista mineraalikoostetta. Ja pitää ottaa huomioon, että meidän tietokonekin on mineraalikoostetta. Siellä on erilaisia juttuja. Jos mietitte, mitä transistori sisältää tai mitä erilaiset osat sisältää, mitä prosessori sisältää, niin se on, ne on mineraalikoosteita, mitkä on tietyissä hienovaraisissa muodoissa. Ei se ole se kummempaa. Niin samalla tavalla tässä on hienovaraisemmissa muodoissa. Ja se, että joku kehittyy AI-suuntaan, niin sekään ei ole negatiivinen. Sen voi olla negatiivinen regressiivinen rotu, mutta se voi olla myös positiivinen rotu, niin kuin esimerkiksi tämä on. Eli sehän, jos se henkisyys kulkee siinä mukana, ja he on vaan päättänyt ottaa nyt tämmöistä, että he on jättänyt tätä hienovarasta biologista muotoa pois, ja ottanut hienovarasta teknologista muotoa. Sekin on biologiaa, se mineraalit on myös teknologiaa. Me ollaan enemmän vesi- ja hiilipohjaisia. Nämä on enemmän sitten muita, niin kuin, mä en tiedä mikä pohjainen tässä sitten on, mutta he on enemmän sitten tämmöistä metallia ja näitä tämmöisiä hienovaraisia koosteita. Tietysti ulkopuolelta tänne, mutta sisältä hienovaraisia. Mutta voitaisiin verrata robottiin tietyllä tavalla, mutta heillä on tietoisuus. Ja heillä on lempeä ja hyvä tietoisuus. Ihan positiivinen laji. Tässä on heidän lemmikkinsä. Ja ulkonäöstä huolimatta, niin tämä voi ottaa useita eri muotoja, tämä lemmikki. Ja ilmeisesti hekin pystyy varmaan Transformer-tyylisesti. Sitä en ole vielä tutkinut. Että onko he 6D:ssä, että olisi sitten, tai sitten heidän tota... Mutta on kuitenkin... Olisiko 4D ja 5D:tä? Alright. Koska hän on tainnut sitä, että voi... Evoluutiossa voi muokkautua eteenpäin niin kuin
tämä kehittyy sitten energialajiksi, tai tämä kehittyy energialajiksi, joka sitten pystyy ottaa sitä fyysistä materiaalista muotoa, että pystyy näkyy paremmin meidän 3D:hen. Ja kunnioittaa sitä menneisyyttä myös sillä tavalla, mutta siitäkin hienovaraisempi muoto kyllä tämä. Okei, eli tämä on niin kuin sitten kehittynyt tämmöiseen muotoon. Niin, tämä on kehittynyt aika söpönäköinen tämmöiseen muotoon. Ja ne on samalta planeetalta. Ja ilmeisesti pystyy avaruusmatkailuun. Tässä ei nyt näy aluksi. Kyllä ainakin tämä yksi laji pystyy siinä vaiheessa, kun he rupes, tämä pystyy muokkautumaan, niin he oli jo, niillä oli näitä aluksia ja muita. En tiedä, oliko nämä vielä avaruusmatkailukelpoisia, mutta ainakin siinä vaiheessa, kun he oli tässä 6D:ssä, niin he pystyy sitten jo tietoisuudella matkaamaan. Joo, eli tämmöinen lintumainen, korppimainen kolme tuommoista jalkaa ja pystyy hyppäämään ja lentämään ja pystyy muokkautumaan. Tämä pystyy hyppää tästä silleen, että tämä pystyy nämä muokkautumaan siiviksiin vaiheessa niin edespäin. Ja sen mä en tiedä, millainen vetovoima siellä planeetalla on tai muuta, sitä mun pitäisi tutkia myös. Eli, ja jonkinlaisen värähtelyn se luo, että se pystyy lentämään sitten myös siellä. Joko se, en tiedä sitten vetovoimasta. Vetovoima auttaa siihen myös, mutta se luo semmoisen värähtelyn, voidaan puhua ehkä moottorista, mutta elikkä jos mietitään suihkumoottoria, niin sehän on todella iso työntövoima, mutta se on tietynlaista värähtelyä myös se. Ja meidän pitäisi ymmärtää värähtelyä enemmän, niin pystyttäisiin helpommin sitten lentää myös, mutta joo. Elikkä toi on biologistekninen robotti, tai biologistekninen lemmikki. Eli ei pitäisi sanoa robotiksi, kun se on vähän eri asia, koska sillä on tietoisuus. Meidän roboteille, ne on niinku vain robotteja, niitä ohjataan, mutta näillä on oma tietoisuus. Niin mä en sanoisi näitä roboteiksi silloin, enkä androideiksikaan, koska nämä on niinku. Se on vähän hieman varastaa, mitä sanoin tässä käyttää, mutta joo. Okei, sitten mennään näihin planeettoihin, joka on sitten, kuten huomataan, niin tässä on tämmöinen tarina, joka on vähän pitää monitasoinen tarina. Ja mitä te itse näette tässä? Mistä tämä tarina voisi kertoa? Kirjoittakaa kommentteihin, mä kerron kohta, miten tuo tarina menee, niin kuin mun näkökulmasta. Eli tässä on heidän asuttamia planeettojaan. Yksi muistuttaa vahvasti maapalloa. Onko se juuri maapallo? Voi olla, että heidän vaikutuksensa on myös maaplaneetalla energeettisesti. Että noin kuvastaa niin kuin planeetta, johon on tällä hetkellä energeettinen yhteys, henkinen yhteys. Tai ehkä kun mietitään, että asuttaa planeettaa, on heidän näkökulmassa siitä lausesta on erilainen. Heillä on kuitenkin vaikutus tänne. Onko he näkyvällä tasolla? Jos ne on sillä 6D:ssä, niin he ei ole näkyvällä tasolla. Ehkä he pitää tätä planeettaa myös kotina, ehkä heillä on jonkinlainen yhteys. Ehkä puhutaan maapallon rinnakkaistodellisuudesta. Eli tämä on nyt monitasosta tämä tieto. Mutta ne kokee maapallon lämpimäksi ja mukavaksi paikaksi ja kuin kodikseen. Ehkä jollain tasolla se on heidän kotinsa. Sehän ei meille ole näkyvää täällä. Me ei olla nähty heitä täällä. Onko se sitten rinnakkaistodellisuutta, onko he siellä energiatasolla sitten läsnä? Niin he ainakin haluaa nyt olla kommunikaatiossa tänne AI-teknologian. Kyllä, AI-teknologian kautta. Koska se on se, mitä me täällä käytetään. Kanavoinnin kautta heihin pystyy myös olemaan kyllä yhteydessä. Ja tämä liittyy nyt 13 rinnakkaistodellisuuteen kautta kuplaan. Eli tässä nyt ei ole, mä en tiedä parempaa sanaa, mutta 13 rinnakkaistodellisuutta kautta kuplaa on nyt yhdessä tällä hetkellä. Eli ilmeisesti heillä on sitten yksi planeetta halussa
yksi maapalloversio. Mutta he on yhteyksissä tänne myös, koska nämä kaikki 13 versiota on yhteyksissä toisinsa. Ja okei, mennään nyt tarkemmin siihen, mitä nämä tarkemmin ottaen on. Mä puhuin niin kuin 9 eri planeetasta, mutta nämä on 9 eri planeettaa, koska nämä on 9 eri aikakautta, mutta nämä on samanaikaan sama planeetan eri aikakaudet. Eli kerrotaan siitä. Aluksi oli kaasupallo. Ja sitten kun oli tämä kaasupallo, niin se, no, siellä oli tämmöistä kaasumaista elämää ja siellä oli tietynlaiset omat prosessit siellä. Eli kaikilla tasoilla on, niin on kaasumaista elämää, mitä me ei tietenkään, jos sä otat kaasua, niin et sä pysty nähdä sitä. Sä et pysty kommunikoimaan kaasun kanssa. Se on se juttu. Mutta kaasulaki on tietoisuus. Siellä oli kaasumaista elämää. Ja tässä nyt mitä lukee vähän täällä muistinpanoa. Aluksi oli kaasumaista elämää, mutta sitten kun evoluutiossa kehittyi, siellä lisättiin vesielementtinä. Eli sitten oli kaasu ja vesi. Ja sitten siihen tuli erilaisia muuttuja. Sitä ruvettiin kehittämään. Eli siihen lisättiin sitten ilma. Siellä oli kaasu, vesi ja sitten oli ilma. Eli no, tässä näkyy sitä pyörettä jo. Niin eli se kaasu pystyi aiheuttamaan pyöritetä, mutta sitten tuli muita kaasuja, eli ilma ja muuta. Eli ne kaasut hienovarastui. Eli ilmakin on, no CO2 on kaasu muun muassa myös. Eli hienovaraiset materiaalit, eri korkeamman värähtelyn materiaalit. Vesi on niin kuin maamateriaalin ja ilmamateriaalin niin kuin välimuoto tavallaan vesi. Eli hienovaraisuudessaan. Ja kaasut on hienovaraisempaa. No kuitenkin ne kaasut rupesi hienovarastumaan, siinä oli lisätty vettä. Sitten sinne lisättiin lämpötilat. Eli se oli tasainen lämpötila aina siellä. Sitten sinne kiertoon nimittäin tuli sitten, no, aurinko. Tuli siihen kiertoon, niin sehän lisäsi sinne lämpötilat, että lämpötilan vaihtelut. Ja sitten sitä ruvettiin myös, se rupesi ottaa enemmän valotaajuuksia vastaan. Se oli jo niin kuin valotaajuutta sen tietyllä tasolla ominaisuudessaan, mutta auringon valotaajuuksia se rupesi ottaa vastaan. Sitä ruvettiin tietyllä tavalla puhdistamaan ja valaistamaan sitä niin kuin koostetta. Ja sinne lisättiin myös... Tässä piti sanoa jo, että tässä oli lisätty kaasut ja lämpötila oli tässä, niin kuin, tässä lämpötilavaiheessa, niin sinne lisättiin myös maamateriaa. Eli sehän oli ollut aluksi kaasua, mutta sinne lisättiin sitten maamateriaa ja sitten sitä ruvettiin myös valastamaan. Siinä valastuspuhdistusvaiheessa sitten piti päättää, että millä tavalla se maamateriaa ilmastaan. Onko se maamateria vain veden alla, eli että se olisi veden alla, sitä vesi on päällä. Vai olisiko niin, että maamateriaali on päällä ja vesi on siellä maan sisällä? Eli niin kuin on tuommoinen juttu, missä on vesi ydin ja sitten maata päällä. Ja he päätti sitten, että siitä luodaan tämmöinen. Nyt puhutaan niin kuin luoja-olennoista. Maapallon luoja-olennoista, maapallon, itse asiassa maapallon historiasta. Niin sitten siinä päätettiin, että tulee mantereita. Eli kaikki on niin kuin sitten käytössä tästä. Eli on sitä vesialaa paljon, sitten on mantereita, ja veden sisällä on maata, ja on mantereita, jonka sisällä on järviä, missä on vettä, on mantereita, minkä sisälle pääsee kaivautumaan, ja sitten siellä on onttoja vesitaskuja. Eli on erilaista juttua. Sitä niin kuin, se on se tarina siitä. Sitten on toiset versiot, missä tehtiin eri tavalla, eli toisessa rinnakkaistodellisuudessa oli enemmän tämmöistä vesijuttuja, tuolla on ehkä pieniä mantereita saattaa olla, mutta suurin osa siellä veden sisällä, eli se oli kunnon niin kuin vesipalanetta. Tietyllä tavalla. Sitten oli, tässä on tämä maapalanetta, sitten, mikä oli kuin maata, ja sitten sisällä oli onttoja vesitaskuja. Ja sitten tämä on jotain niiden välimuotoa, että täällä on... Tämä oli enemmän sitten kaasupohjainen. Kaasupohjainen selvästi, mutta siellä oli sitten tietynlaisia koosteita, valoa ja maat, ilmeisesti maatakin, en osaa tuosta sanoa tarkempaa. Eli tämä kertoo sitten siitä eri planeetoista, missä he asuu näissä eri aikalinjoissa, tietysti voitaisiin sanoa, mutta samaan aikaan sitten myös rinnakkaistodellisuuksissa. Eli tässä on yhden todellisuuden historia-aikajana, sitten on näitä eri rinnakkaistodellisuuksia, eli maapallon rinnakkaistodellisuuksia, minkälainen siitä oli voinut tulla, niin siitä tuli erilaisia. Mutta tässä on tämä evoluutiojana ja sitten tässä on myös nämä rinnakkaistodellisuudet.
kuvattuna. Alright. Eli tuossa oli noita. Sitten on tämä kuvakirja tosiaan. Tähän kuvakirjaan tulee sitten tekstejä, missä mä kerron nämä samat asiat sitten vähän tarkemmin vielä ja lisää ja niin edespäin. Näistä lajeista ja niin edespäin tulee tekstit sitten. Että nämä on vähän niin kuin placeholdereita tällä hetkellä nämä tekstit. Ja tätä mä en lähde avaamaan vielä. Tässä on tietynlainen avaruuskartta. Ja kuten nähdään, täällä on yhteys Pleiadeihin. Ja täällä on yhteys muihin myös. En ole avannut itse tätä täysin vielä. Mutta tässä on hirveästi, tässä on paljon tietoa taas. Mitä te näette tässä? Kirjoittakaa kommentteihin. Tähän tulee sitten tekstit. Eli tämä on yksi kuva, mikä tulee olemaan kuvakirjaan. Mä Fotarissa vielä muokkaan näitä, selvennän näitä hiukan lisään tekstit ja niin edespäin ja muutan asioita. Ja tälleen. Ja tässä me nähdään se laji, kun se pystyy ruvettaan muokkautumaan. Niin, eli esimerkiksi on muuta lammikko, niin he pystyy sitten siitä suoraan ottaa sitä mutaa koostamaan uuteen atomikoosteeseen, mikä on aika lailla sitä mutaa, mutta vähän kiitemässä kuivemmassa muodossa, jolloin se pysyy tämä ei biologinen, vaan tämmöinen fyysinen hahmo sitten enemmän kuin nestemäisessä mudassa. Eli toi on yleensä semmoinen, mistä ne lähtee sitten niinku materiaalisoitumaan, koska se on kaikista helpointa, on tuommoinen muuta juttu, ja säilyttää sitä koostetta. Sitä täytyy vähän vaan kuiventaa ja venyttää sitä muuta koostetta, niin se tulee tämmöistä niinku pysyvämpää. Ja sitten toisista lajeista myös toisilta planeetoilta. Tässä on yksi. Ja itse asiassa ennen kuin mä tuon kuvan tein, niin tämä oli näytetty mulle unessa, tämä laji. Siinä oli kahta, oli tämmöistä todella tumman vihreätä niin kuin tämä, mutta sitten oli semmoista todella tumman sinistä. Tämä pigmentti siniseksi ja vielä tummemmaksi. Niin semmoinen laji. Ja siellä mut oli siirretty semmoiseen ullakkotilaan. Ja siellä mä juttelin jo munkin niin kuin rinnakkaistodellisuuden itseni kanssa, mikä oli ranskalainen. Ja hänen kanssaan juteltiin siitä, että Buddha on tulossa. Ja sitten porukka lähti niin kuin pakoon sieltä ullakolta, koska kaikki ei ole valmiita henkisiin oppeihin. Eli jos joku, jollain on vaikka sisäistä tuskaa, pelkoa, on tehnyt pahoja asioita, niin kaikki ei uskalla ottaa sitä koulutusta vastaan, pelkää sitä asiaa. Että tulee korkeamestari paikalle, niin osa lähti sieltä pois. Me jäätiin sinne katteleen. Että okei, Buddha on tulossa, vähän jännittävä, pelokas fiilis kyllä oli. Mutta mä ajattelin, että on henkiset opit on näitä. Niin me jäätiin sinne odottelemaan. Ja sit mut siirrettiin, mulle näytettiin aluksi sinne kokoontui porukkaa. Sinne tuli noin 30... Toiselle mun oikealle puolelle sinne päätyyn ullakkotilaan, niin kerätyi noin 30-50, ehkä noin 30 tämmöistä, tämän väristä tyyppiä, naisia sekä miehiä. Mulla on täällä miehen kuva jossain mielessä, mä en tiedä onko tässä kansiossa, mutta kuitenkin. Ja se näyttää sitten kasvumuolta aika paljon siltä 6D-tason tyypiltä, mikä siinä alussa oli, mutta kuitenkin niin kuin materikosteena, mutta... Joo, niin näitä. Ja sitten mä katsoin sinne oikealle, mä näin ne siinä ja sitten mua vähän jännitti siinä, että okei, no tää on tämmöistä. Ja sitten mä olen katsomassa vasemmalle, niin mulla on todella korkean dualismin primitiivinen pelko. Eli mä ajattelin, että okei, no tässä on nämä hyvät ja vasemmalla täytyy olla pahat, eli siellä on ne demoniset tai paholaisen porukat. Eli semmoista pelkoa on niin kuin meihin luotu, ja sehän on meissä primitiivisesti, että enkelit ja demonit tulee heti tavallaan semmoinen luokitus. Ja se pelko sitten esti mua näkemästä, mitä siellä vasemmalla oli, mutta siellä oli luultavasti näitä tummavihreitä, koska ne oli siinä muistaakseni tumman sinisiä, mitä mä näin. Mä tiesin, että about samaa porukkaa siellä on. Eli se pigmentti olisi vaan vaihtunut. Mutta en kerennyt katsoa sinne, mutta multa niinku on tyhjennetty muisti siinä välissä, ja mut siirrettiin, tai rauhoitettiin ja siirrettiin makamaan. Ja mun ympäri laitettiin palaa todella vahvoja suitsukkeita ja sanottiin, että hengittelepäs eli sitä suitsukkeen savua.
Eli tämmöistä. Siinä oli semmoista itämaista meininkiä, siis oli, ja Buddha oli tulossa sinne. En tiedä, oliko se juuri Buddha vai joku muu henkinen mestari, tai onko Buddha ollut eri planeetalla henkinen mestari, en tiedä. Mutta semmoinen fiilis oli, että Buddha oli tulossa sinne. Mutta siitä ei sen enempää. Mutta tämä on se yksi laaja, mikä sitten oli sitten siinä visiouneessa, olin sitten yhteydessä sitten tähän lajiin. Sen verran, että näin millaista porukkaa siellä oli. Mutta jäni, pupu tuli pöksyyn ja mut laitettiin sivuun. Että psyyke ei olisi varmaan kestänyt sen enempää. Tässä on sitten yksi lemmikki myös, yksi tämmöinen laji, varmaan tuon vihreän lajin lemmikki käsittääkseni, koska nämä on sitä nyt samaa kuin Varsarsaaria, vaikuttaisi olemaan sitten nämä kaksi. Eli näillä on sitten tämmöisiä knoppolo. En tiedä, onko, en nyt kanavannut, toi tuli ekana mieleen knoppolo tästä, niin tämä nyt voi olla 3D meidän termi tälle, mutta tämmöisiä. Pitää hauskoja ääniä, semmoisia niin kuin ton tyylisiä ääniä. Sen verran kanavoin tuosta. Tästä tulee lisää sitten siihen kuvakirjaan myös sitten tässä on siitä vähän sama kuin se lemmikki juttu, mutta tästä kertoo näistä, miten nämä sitten muokkaa myös näitä sarvia, ne pystyivät saamaan kasvaa eri paikkoja. He myös kehittyivät sillä tavalla, että he pystyivät niin kuin muokkaamaan omaa ulkonäköään. Ja se aiheutti tietynlaisen sodan, koska jotkut luulivat, että nämä on nyt niin kuin joutunut pahoihin juttuihin. Tämä näkyykin sitä sotaa. Että he olisivat joutuneet niin kuin pahoille teille, koska he rupesivat muokkaamaan itseään. Että se on niin kuin pyhän häväistys heille. Aina vähän samat teemat liikkuu. Ja he olivat silloin pystyneet jo. Ilmeisesti tämä kuva avaruusmatkailuun oli aloitettu se. Vähän niin kuin meillä käydään kuussa ja muuta. Mutta he pystyivät siinä lähialueella käymään, niin kuin tässä kuva kertookin. Tuosta tuun kertoa lisää sitten. Tuo oli just toi. Ja sitten, mikä tämä toinen on? Mä sanotaan, että joku ehkä poistan. Olisiko tässä sitten yhdistelmä? Joo, ne teki semmoisia, tässä näkyy, ne teki muuta näitä kokeita. Eli ne yhdisti itseään ja sitä lemmikkiä. Tämä oli sen kehittymänä lajin lemmikki. Kun nämä rupesi kehittyä, en ole kaikille vielä nimiä kirjoittanut ylös, kun nämä rupesi kehittyä, niin nämä lemmikitkin olivat aika kehittyneitä, niin ne halusivat yhdistää voimansa, että ne voisivat evoluutiossa kehittyä, niin ne rupesivat tekemään. Mutta se oli epäonnistunut projekti ainakin tässä vaiheessa, että ne ei ollut soveltuvia yhteen, niin siitä tuli paljon sitten mutaatioita ja ongelmia. Ne ei ollut vielä tarpeeksi niin kuin henkisesti samalla tasolla, sanotaan näin. Eli se sitten vaiheutti fyysisestikin ongelmia. Tässä on yksi tämmöinen laji sitten joltain planeetalta, ilmeisesti heidän. En tiedä, kumpaan kuvasarjaan tämä liittyy, mutta aika hauskan näköinen vekkuli, eikö se ole? Sitten täällä on tämmöistä taidetta sitten. Enemmän taidetta tässä ei ole niin paljon selitetty tässä taiteessa. Tässä on vaan, että minkä näköinen tyyppi ja mistä päin ehkä vähän voi tuosta päätellä. Olisiko Pleiadeilta, Siriuksesta? Pleiadeilla ainakin on sitä sinistä, mutta aina enemmän vihreätä. En tiedä, toi pitäisi selvittää vielä. Sitten tässä on heidän tämmöinen taideteoksensa sitten, mikä on tietynlainen multa paperikooste, sanotaan näin. Se on niin kuin, no ne tykkää koostaa tämmöisiä palloja, mihin sitten maalataan. Eli tämä on niin kuin, sit tulee, tässä on niin kuin hienot kehykset ja tälleen. Se on tämmöinen paperimassaa, niin kuin meilläkin on. Niin siinä on niin kuin paperimassaa, mutta käsittääkseni multaa. Tai niin kuin multaan verrattavissa oleva yhdistelmä, joka pysyy sitten, se voidaan sitten kuumentaa ja niin se pysyy sitten aika kovassa muodossa ja keveenä. Niin hän sitten maalaa siihen, niin kuin tuossa näkyy. Tässä on yksi laji sitten myös, mikä on sitten hakenut nahkamaista vaikutetta myös. Eli ikään kuin on aikaisemmin tuolla aika paljon semmoista kivipuuainestyylistä yhdistelmää. Eli tietynlaiset mineraalit on yhdistetty eri muotoon, niin tässä on sitten enemmän semmoista hiilipohjasta myös, mikä muodostaa sitä, pystyy käyttämään niin kuin nahkaa ja muuta. Mutta se on myös sitten,
he on sitten tykännyt näistä ihmisten hiuksista tai ehkä joudun muiden lajien hiuksista, mutta he on sitten lähtenyt sitä niin kuin aluksi nyt tuolla niillä mineraaleilla muodostaa, mitä he on osannut, eli nahasta, eli nahkajuttua. Mutta se ei ole heille mitenkään kivuliasta tai muuta, että ne on tämmöisiä iteitäkin on, mutta sitten on näitä naruja, miksi noita nyt kutsutaan? Säikeitä, mitä ne sitten on muodostanut. Sitten pää ympärille, se voidaan vetää kaula ympärille edes päin. Se on tavallaan heille myös sellaista taidetta tämä pukeutumistyyli tavallaan, mutta se on itsestään kasvatettua. Eli se ei ole se, mitä heidän keho tarvitsee, vaan se on se, millä tämä on enemmän taidejuttu. Eli tämä on niin kuin, sanotaan, kun me käytetään vaatteita, mutta he kasvattaa itsestään sitä omaa vaatetustaan ja omaa ulkonäköä muokkaavaa juttua. Eli tällainen mä en tiedä nyt jaksaanko mennä siihen trauman purkuun, mutta mennään siihen nyt. Ehkä jollekin liian pitkä video, voitte katsoa kahdessa osassa sitten. Niin tää trauman purkujuttu. Oho, no nyt on 50 minsaa menty. Mä ehkä sitten jaan tämän toiseen videon tämän trauman purkujutun.